Arvoisa kustos, arvoisa vastaväittäjä, hyvät kuulijat. Puut ovat enemmän kuin kauniita kiintopisteitä maisemassa. Puut ovat muutakin kuin puutavaran lähteitä, muuta kuin ilmakehän hiilidioksidin sitojia, enemmän kuin linnun pesäpuita. Aivan toista kuin vain maamerkkejä. Puiden läheisyys luo miellyttävän, rauhallisen ja terveellisen elinympäristön ihmisen elää. Oli kyseessä sitten metsä, puisto tai kotipiha. Tutkimukseni selvittää, mitä kaikkea puut voivat olla ihmisen henkilökohtaisesta näkökulmasta. Väitän, että puiden merkitys ihmisten arjessa ja elämässä on niin vahva juuri siksi, että niillä voi olla monia merkityksiä. Ne sekä tukevat ihmisen hyvinvointia ja auttavat mielekkään elämän sekä arvojen jäsentämisessä. Tällaiset merkitykset käyvät ilmi ihmisten omasanaisten kertomusten lisäksi myös taiteessa ja myyteissä. Niiden voima piilee kyvyssä kannatella ja säilyttää universaaleja merkityksiä, jotka resonoivat meidän ihmisten mielissä ja tunteissa, jopa kulttuurirajojen ylitse. Puilla on keskeinen rooli monissa mytologisissa maailmanjärjestelmissä. Kalevalassa alussa oli suuri tammi. Pohjoismaisen mytologian Yggdrasil saarni yhdisti ylisen, alisen ja ihmisten maailman. Myös Raamatussa kuvatut tiedonpuu ja elämänpuu edustavat samankaltaisia, erityisen voimallisia puita, samoin kuin J.R.R. Tolkienin kirjojen kaksi puuta, Telperion ja Laurelin. Hänen laulunsa piirissä vesat kasvoivat kauniiksi ja korkeiksi, ja ne puhkesivat kukkaan, ja niin tuli maailmaan Valinorin kaksi puuta. Kaikesta, mitä Javanna oli tehnyt, olivat ne maineikkaimmat, ja niiden kohtalosta kertovat kaikki esiaikojen tarut. 7 hetkessä kasvoi kummankin puun loisto täyteen kukoistukseen, ja haipui taas tyhjiin. Ja toinen heräsi aina elämään yhtä hetkeä ennen, kuin toinen lakkasi loistamasta, ja kaikkialla Valarin maassa ne olivat veden ja valon lähteinä. Niin alkoivat autuuden ajat Valinorissa. Tällaisilla maailmanpuilla on olennainen tehtävänsä maailmankaikkeuden rakenteessa. Mytologiset maailmanpuut lopulta kaatuvat tai kaadetaan dramaattisella tavalla, ja maailmanjärjestys muuttuu. Niin käy myös Valinorin puille, kun pahan voimia edustava Melkor tuhoaa puut ja sitä myöten kaiken valon lähteen. Noiden puiden muisto, niiden ylimaallinen valo ja kauneus säilyivät tarinassa Silmarilleeksi kutsutussa jalokiveessä sekä auringon ja kuuvalossa. Kalevalaisen suuren tammen lehdet, oksat ja pilkkeet olivat alku monelle ihmisen arvostamalle maalliselle hyvälle. Puu voidaan nähdä siis vertauskuvana, jonka avulla kuvataan tietoisen ihmisyyden syntyä, kulttuurin luomista ja ihmisen suhdetta maailmaan. Puulla ja ihmisellä on siis jonkinlainen olennainen ja läheinen suhde. Ihmisen tietoisuuden syvimpiä kysymyksiä kuvataankin juuri puun symboliikalla. Myytit ovat yhteistä kulttuuriperintöä, ajattelun ja mielikuvituksen jaettua ainesta. Kulttuuristen puumyyttien voidaan edelleen nähdä vaikuttavan nykyihmisten ajatteluun, sillä myyttejä toistetaan ja toisinnetaan uusissa tarinoissa. Esimerkiksi modernin fantasiakirjallisuuden isänä pidetyn J.R.R. Tolkienin luomassa keskimaan mytologiassa yhdistyvät monet keskeiset historialliset puumyytit. Hänen luomansa mytologia pohjaa useisiin eurooppalaisiin tarinaperinteisiin ja maailmanlaajuisiin tarinakulkuihin. Hänen kirjoituksensa eivät edusta niinkään todellisuuspakoa, vaan niiden on tarkoitus yhdistää moderni ihminen uudelleen ihmisen sisäiseen ja kulttuuriseen maisemaan ja vaikuttaa siihen, miten olemme vuorovaikutuksessa muiden ihmisten, maiseman ja luonnon kanssa. Tolkienin teoksilla on klassikokirjallisuuden status, ja niillä on ollut voimakas vaikutus taiteen ja populaarikulttuurin lisäksi useisiin sukupolviin lukijoita. Kun hänen menestystrilogiansa Taru Sormusten herrasta julkaistiin toisen maailmansodan jälkeisessä Euroopassa, tarina vetosi laajaan lukijakuntaan humaanilla arvomaailmalla.
Puiden materiaaliset hyödyt tuntee hyvin jokainen suomalainen. Mikä on vähemmän tunnettua on se, miten puihin liitettävät arvot näkyvät ihmisen elämässä, arjessa ja maailmankuvassa tänä päivänä. Puiden tarjoamat aineettomat hyödyt ovat merkittäviä. Puut auttavat luomaan ympäristöjä, jotka tukevat laadukasta arkea ja virkistystä, luovat sosiaalisia yhteyksiä ja edistävät yhteisön vakautta. Ne auttavat ihmisiä nauttimaan ympäristöstään ja tarjoavat puitteet leikille, levolle ja luovuudelle. Puut ovat usein näkyviä, vakaita elementtejä ympäristössämme, ja niissä tulee aistikokemusten, muistojen ja tunteiden paikkoja. Minua kiinnosti tutkia erityisesti, miten puiden ja ihmisten vuorovaikutus toteutuu meidän todellisuudessamme. Tämän kaltaisessa tutkimuksessa on haasteensa, sillä ihmisiltä voimme kysyä heidän kokemuksistaan, mutta puilta emme. Tässä piti siis luottaa niiden ihmisten, jotka lempipuistaan kertoivat, arvioihin asiasta. Tukea analyysille saimme myös puuteemaisesta nykyrunoudesta, jota ei muuten ollut ollenkaan vaikea löytää. Havaitsimme nimittäin, että puu-, metsä- ja luontoteemat ovat erittäin keskeisiä nykypäivänä julkaistussa suomalaisessa runoudessa. Mitä voimme siis ymmärtää ihmisten ja puiden välisistä suhteista? Tehdään yhdessä lyhyt harjoitus. Kehotan teitä kaikkia sulkemaan silmänne hetkeksi ja muistamaan erityisen puun elämässänne. Puun, joka erottuu muista. Kuvittele se niin elävästi kuin pystyt. Missä tämä puu on? Miltä se näyttää? Miltä sinusta tuntuu, kun lähestyt sitä? Mitä kuulet, haistat ja tunnet, kun seisot sen vieressä? Mitä muistoja tai tunteita tämä puu herättää sinussa? Tämä yksinkertainen harjoitus paljastaa jotain universaalia. Monet meistä tuntevat yhteyttä puihin. Tässä tutkimuksessa lähestyin aihetta kysymällä ihmisten lempipuista. Kävi ilmi, että puihin luotiin erilaisia suhteita. Jotkut hoivaavia, jotkut ihailevia, jotkut nostalgisia. Kävi ilmi, että puiden kanssa eläminen auttoi myös jäsentämään ihmisten omaa elämäntarinaa, heijastamaan ihmisen syntyä, kasvua, kukoistusta, sairastamista, kuolemaa ja ylisukupolvista jatkumoa. Pitkäikäisimmät puut todistavat sukupolvien vaihtumista, historiallisia tapahtumia, kaupunkien kasvuja ja kylänraittien hiljenemistä. Ajatellaan hetkeä Sormusten herra -teoksessa, jolloin Frodo koskettaa legendaarista Mallorn puuta ensimmäisen kerran. Frodo laski kätensä puun päälle tikapuiden viereen. Koskaan aiemmin hän ei ollut niin yhtäkkiä ja niin innokkaasti tietoinen puun tunnusta ja puun ihon tekstuurista ja sen sisäisestä elämästä. Hän tunsi mielihyvää puusta ja sen kosketuksesta, ei metsänhoitajana eikä puuseppänä. Se oli itse elävän puun iloa. Tämä yhteys puihin, kuten Tolkien niin runollisesti vangitsi, on enemmän kuin esteettistä arvostusta. Se on emotionaalinen yhteys elävään olentoon. Viime aikoina tiede tutkii jopa puun persoonallisuuden käsitettä. Vaikka aiheesta edelleen kiistellään, on kasvavassa määrin tunnustettu, että puilla voi olla kykyä aistimuksiin, kommunikaatioon ja tietoisuuteen. Tämä näkökulma haastaa meidät pohtimaan uudelleen vuorovaikutustamme puiden kanssa. Eikö meidän pitäisi jo tunnustaa puiden tahdonvapaus ja itseisarvo, lähestyä heitä kunnioituksella ja kiitollisuudella? Ihmisinä emme ole erillään ympärillämme olevista olennoista. Olemme kaikki yhteydessä toisiimme. Puun persoonallinen tietoisuus ei ole uutta keksintöä. Kalevalassa puilla ja kasveilla kuvataan olevan oma henkensä, oma tahtonsa ja omat toiveensa. Esimerkiksi kun lemminkäisen äiti etsii alamaailmaan eksynyttä poikaansa, hän kääntyy puiden puoleen saadakseen opastusta. Tammi vastaa hänelle puhuen äänellä.
huokaillen, haastaen ihmisten kielellä. Hän kertoo, että hänellä on omiakin huolia, eikä välitä huolehtia kysyjän pojan perään. Puhuvat puut ovat verraten harvinainen ilmiö kansanperinteessä. Mutta Itämeren suomalaisessa kertomusperinteessä niitä esiintyy. Ehkä juuri Kalevalasta myös J.R.R. Tolkien omaksui esikuvan puhuville puille Keskimaa-tarinoihin. Myös hänen teksteissään puilla on oma elämänsä, omat tavoitteensa ja omat murheensa. Ja niillä on myös pitkä muisti ja kauna niitä kaltoin kohdelleita olentoja kohtaan. Kuunnellessaan he alkoivat ymmärtää metsän elämää ja jopa tuntea itsensä muukalaiseksi paikassa, jossa kaikki muut olivat kotonaan. Vähän väliä hänen tarinoihinsa ilmaantui vanha halavaukko, ja Frodo sai nyt tietää tarpeekseen, ja oikeastaan enemmänkin, sillä se ei ollut mukava tarina. Tomin sanat paljastivat puiden sydämet ja ajatukset, jotka olivat usein synkkiä ja outoja. Täynnä vihaa niitä kohtaan, jotka kulkevat vapaina maan päällä, jyrsien, purren, rikkoen, hakaten, tuhoajia ja tunkeilijoita. Metsä ei turhan vuoksi kutsuttu vanhaksi metsäksi, sillä se oli tosiaan ikiaikainen, jäännös suunnattomista unohdetuista metsistä, ja siellä elivät yhä puiden isien isät, vanheten yhtä hitaasti kuin vuoret, ja muistaen ajan, jolloin ne olivat ruhtinaita. Lukemattomat vuodet olivat täyttäneet ne ylpeydellä ja juurista nousevalla viisaudella, mutta myös pahuudella. Eikä yksikään ollut vaarallisempi kuin suuri halava. Sen sydän oli mätä, mutta sen voima vehreä, ja se oli ovela ja tuulten herra, ja sen ajatus ja sen noinen henki veti maasta voimaa, ja se levittäytyi pienten juurilankojen tavoin maahan ja näkymättömiin oksankärjiin ilmaan, kunnes sillä oli vallassaan melkein kaikki puut aidalta hautakeroille saakka. Tässä Tolkien tarinassa vanha halavaukko kostaa ottamalla tarinan sankari hobbitit vangiksi. Tolkienin mytologian tavoin puiden kosto on yleinen teema suomalaisessa kansanperinteessä. Usko siitä, että kauhea kohtalo seuraa pyhien puiden vahingoittajaa, saa tukea lukuisista kansantarinoista, jossa näin käy. Suomalaisen kansanperinteen historian tutkimus paljastaa, että kun kristillisen opin leviämisen myötä pakanuutta yritettiin kitkeä suomalaisista, kaadettiin myös pyhät puut. Mutta puiden kaatajia oli vaikea löytää, sillä kansa pelkäsi puiden kostoa, ja usein papit joutuivat itse tarttumaan kirveeseen. Tutkimukseni puukertomuksissa näkyi toden totta edelleen suuri huoli lempipuiden kohtalosta. Ihmiset ovat valmiita tekemään kaikenlaista varjellakseen heille tärkeitä puita. Sanoisin, että tätä käyttäytymistä ei ohjaa niinkään järkisyyt, vaan tunne. Oli se sitten kiintymystä, arvostusta, pelkoa tai kunnioitusta. Saimme jopa kertomuksia, missä uskottiin puun kaatamista seuraavaan epäonneen ja myös lempipuun ja ihmisen kohtalon yhteyteen. Luonnon tarjoamat aistikokemukset vaalivat myös emotionaalisia ja hengellisiä kokemuksia. Monille puut tarjoavat tilaa pohdiskelulle ja henkiselle kasvulle, mikä kannustaa pohtimaan ihmistä suurempia kysymyksiä. Puiden koettiin myös vahtivan, hoivaavan ja tukevan ihmistä. Puut pystyvät tarjoamaan rauhaa, turvaa ja lohtua niitä tarvitseville. Yllättävän monet kokivat puiden myös viestivän heille, joko sanoin tai sanatta. Tämänhetkisessä ympäristön tutkimuksessa keskeinen teema on luonnon hyvinvointivaikutukset. Tiedetään, että luonnonmukaiset paikat elvyttävät ihmisen mieltä, vähentävät stressiä ja auttavat keskittymisessä. On todettu, että niillä on positiivinen vaikutus myös fyysisistä sairauksista tai leikkauksista toipumisessa, puhumattakaan mielen hyvinvoinnista. Puilla on keskeinen rooli ympäristön luojana ja kuten tutkimuksenne osoittaa, myös hyvinvoinnin tekijöinä.
Aineistossani tällaiset kertomukset olivat erittäin keskeisiä. Erityisen pysäyttäviä olivat kertomukset, missä yhteys suosikkipuuhun oli auttanut ihmistä toipumaan vaikean kasvuympäristön rasituksista, sairaudesta, traumasta tai elämän kriisistä. Myös suomalaisessa kansanperinteessä puut toimivat usein kumppaneina ja lohduttajina. Kantelettaren runot kuvaavat metsiä surullisten turvapaikkoina, jossa luonto ymmärtää ja lohduttaa yksinäistä. Tämä ihmisen tunteen ja luonnon välinen side on toistuva teema suomalaisessa kulttuurissa ja kirjallisuudessa. Puut tarjoavat ihmisille ainutlaatuisia mahdollisuuksia yhteyden kokemiseen, yhteyteen muihin lajeihin, luontoon, esivanhempiimme ja jopa sisimpäämme. Ne voivat ilmentää arvojamme, uskomuksiamme ja identiteettiämme. Kodin, työpaikan ja ihmissuhteiden vaihtuessa puut ovat kiinteitä, mikä tarjoaa meille jatkuvuuden ja maadoittumisen tuntua. Mutta toisaalta puiden menettäminen aiheuttaa surua, menetyksen tunteita, ympäristön tuntumista vieraalta, jopa konflikteja ihmisten välillä. Merkityksellisen puun menettäminen voi tuntua jopa siltä, että ihminen menettää osan itsestään. Ei edes näky, jonka Sam oli nähnyt peilissä, ollut valmistanut heitä tähän. Se on kaadettu, huusi Sam. Ne ovat kaataneet juhlapuun. Hän osoitti kädellään paikalle, jossa Bilbo oli pitänyt jäähyväispuheensa puun alla. Puu lojui pellolla, karsittuna ja kuolleena. Ikään kuin tämä olisi ollut viimeinen pisara. Sam purskahti kyyneliin. Puudenlaita oli huonosti, sillä niitä oli sarkun käskystä häikäilemättä kaadettu laajalta alalta, ja tätä Sam suri enemmän kuin mitään muuta. Kestäisi kauan ennen kuin vahinko olisi korjattu, ja vasta hänen lapsensa saisivat nähdä konnun, sellaisena kuin sen kuului olla, hän ajatteli. Sitten hän eräänä päivänä muisti äkkiä Galadrielin lahjan. Niin Sam istutti vesoja paikkoihin, joista erityisen kauniita tai rakastettuja puita oli tuhottu, ja hän pani hiukkasen kallista tomua maahan kunkin juureen. Pienen hopeapähkinän hän istutti juhlaniitylle, jossa puu oli kerran kasvanut, ja hän mietti, mitä siitä mahtaisi tulla. Kevät ylitti hurjimmatkin toiveet. Hänen puunsa alkoivat versoa ja kasvaa, ikään kuin olisi ollut kiire ja 20 vuotta olisi pitänyt mahduttaa yhteen. Juhlaniityllä työntyi ilmoille kaunis nuori vesa. Siinä oli hopeinen kaarna ja pitkät lehdet, ja se puhkesi huhtikuussa täyteen kultakukkia. Se oli toden totta Mallor. Sitä tultiin katsomaan matkojen takaa. Tolkienin tarinassa hobittien kodin, konnun, jälleenrakennus sodan jälkeen ei ole vain rakennusten korjaamista. Se näkyy saastuttavan myllyn purkamisena, kaikenlaisen saastan ja roskan siivoamisena, sodan ja rappion jälkien peittämiseltä ja lopulta luonnontilaisuuden palauttamisena. Erityisesti puiden istuttaminen haltijavaltakunnan mullalla höystettyyn maahan on teko, jonka myötä kauneus, runsaus ja onni palaa seudulle ja kukoistaa ennennäkemättömällä tavalla. Niin kuin hän kirjoittaa, eikä kukaan ollut sairas ja kaikilla oli mukavaa, paitsi niillä, joiden piti leikata ruohoa. Biofiliahypoteesi esittää, että ihmisillä on sisäsyntyinen kiintymys elävään maailmaan ja luontoon. Tämä luonnon ja ihmisen välinen side on välttämätöntä inhimilliselle hyvinvoinnille. Rakkaus puita kohtaan niin estetiikassa, myyttien maailmassa kuin aistien ja tunteiden maailmassa ilmentävät tätä yhteyttä. Emotionaalinen ja sosiaalinen hyvinvointimme näyttää kasvavan yhteyden myötä, oli se sitten puiden hoitamisen, ihailun tai muistelun kautta. Tutkimukseni osoittaa, että puilla on tärkeä rooli mielekkään ja terveellisen ympäristön luomisessa ihmisille, puhumattakaan muista lajeista. Siksi ei ole samantekevää, miten kohtelemme elinympäristöjemme puita. Tutkimukseni, joka tarkasteli ihmisen ja puun välisiä suhteita useista näkökulmista,
Paljasti, että suhteet puihin ovat monipuolisia ja syvästi merkityksellisiä. Ne tukevat ihmisen identiteettiä, hyvinvointia ja ympäristöarvoja. Tärkeää on, että puut eivät ole vain passiivisia objekteja ympäristössämme. Ne ovat olentoja, joiden kanssa muodostamme kumppanuuksia, usein syvästi henkilökohtaisia ja merkittäviä. Yhteytemme puihin tarjoaa myös mahdollisuuksia laajempaan kulttuuriseen muutokseen. Edistämällä dialogisempia, vastavuoroisia suhteita puiden kanssa voimme alkaa purkaa ihmisen ja luonnon välistä kahtiajakoa. Sen sijaan, että katselisimme puita pelkästään niiden hyödyllisyyden vuoksi, voisimme sen sijaan nähdä ne tämän planeetan kumppaneina ja asukkaina, jotka ansaitsevat huolenpitoa ja solidaarisuutta. Puiden rooli voi kasvaa tulevaisuudessa kaupunkiympäristön suunnittelussa sekä ihmis- että luontolähtöisesti. Luontolähtöisessä suunnittelussa lisäämme kaupunkivihreän määrää, jotta luonnon monimuotoisuus voisi paremmin. Ihmislähtöinen suunnittelu voi kehittää viheralueita siten, että myös ihmiselle löytyy kiintopisteitä levähtää, rentoutua, luoda muistoja, jäsentää ajatuksia ja arvoja sekä saavuttaa yhteys luontoon. Puut ovat tähän oivallinen kumppani, sillä meillä ihmisinä on jo taipumusta kääntyä puiden puoleen niin materiaalisissa kuin emotionaalisissa tarpeissamme. Puita ei tule vain hoitaa ja säästää, niitä on myös istutettava tulevaisuutta ajatellen. Se on lahja luonnolle, itsellemme ja tuleville sukupolville. Tutkimukset usein, tämäkin tutkimus, ottaa kantaa siihen, mitä on tehtävä paremman tulevaisuuden luomiseksi. Monia päätöksiä ja valintoja tehdään jossain toisaalla, kaupunkisuunnittelun, viheralueiden hoidon ja metsänhoidon tasolla. Puut ovat kuitenkin jokaisen meidän lähellä, arkisissa ympäristöissä. Siksi vetoan kaikkiin teihin, kuulijoihin, jotka ovat täällä salissa tai etäyhteyden päässä. Meillä on toimijuutta. Muistakaa puuta, joka on tehnyt teihin vaikutuksen. Vaalikaa sitä ja käykää tapaamassa sitä. Ja sitten istuttakaa puu. Miettikää, mikä teille on tärkeää. Istuttakaa puu sen kunniaksi. Ehkä lapsellenne tai lapsen lapsellenne, vielä tuleville sukupolville. Istuttakaa puu nuorelle, joka voi kokeilla rajojaan siihen kiipeämisessä myöhemmin. Tai esi-isille, heidän muistokseen ja kunniakseen. Istuttakaa pihapuu, suojelupuu kodillenne. Istuttakaa puu luonnon monimuotoisuudelle tai ilmastotekona. Istuttakaa puu tuntemattomalle ihmiselle tai eläimelle, että hän voisi levätä sen varjossa kuumana päivänä. Istuttakaa puu lintujen ja oravien iloksi. Ja istuttakaa juhlapuu, kuten hobiitti Sam teki. Ja tietysti istuttakaa puu sen itsensä takia. Se on elävä toinen olento, johon sinun teollasi on vaikutus ja jolla voi olla vaikutus sinuun.